Pojat, kaatakaa Lapin kulta. Lapin kulta lasi, pojat, hei. Olvia. Melkein meni koko pullo siihen. Meniks? Tää? Kyllä. Ei tule yli juttu. Heittää naamariin vaan, nyt ei tuu yli. Ei. Mä katon. Siinä on 3 sekuntia aikaa. Ei varmaan me 3 sekuntia. Katsotaan mihin menee, mutta lähtee. Tossa on niin vitusti vaahtoa saa. Ei haittaa. Maitopartaa. Maitoparta tulee. Kato. Aika alkaa. N-Y-T. Nyt. Kyllä. Siihen meni alle 3 sekuntia, kun meni kaljapullo. Kyllä. Joo. Se on aika hyvä se.